Pauliina Kinanen, työskentelen Suomen Museoliitossa. Suomen Museoliitto on museoiden keskusjärjestö, joka toimii aika tiiviisti kaikkien jäsenmuseoidensa, eli noin 200 museon kanssa yhteistyössä. Me pyritään kehittämään museoiden toimintaa monella eri tavalla, ja mediakasvatustyö on yksi niistä. Museossa voidaan toteuttaa mediakasvatusta todella monesta eri näkökulmasta. Museo voi kertoa median historiasta esimerkiksi näyttelyissään tai muissa toiminnassaan. Museon kokoelmia voidaan esitellä erilaisten medioiden kautta. Ja sitten myös museota itseään voidaan ajatella erilaisena mediana ja tarkastella esimerkiksi kriittisestikin sitä, minkälaista historian kuvaa museo luo toiminnallaan. Museoilla on ihan laissa määritelty opetus- ja kasvatustehtävä. Ja museot toteuttaa tätä tehtävää monella tavalla järjestämällä opetusta eri ikäryhmille. Tästä tosi aktiivisesta opetus- ja kasvatustoiminnasta huolimatta museoita ei monesti nähdä mediakasvatustoimijoina. Uskon kuitenkin, että museossa mediakasvatusta toteutetaan todella monella eri tavalla, mutta toisaalta yksikään museoammattilainen ei tee sitä kokopäiväisesti, vaan se on tavalla tai toisella osa hänen työtään. Museoliitto on museoalan merkittävin täydennyskouluttaja. Me tarjotaan museoalan ammattilaisille koulutusta todella monista eri museotyön osa-alueista. Ja mä luulen, että koulutus on se kanava, miten me pystytään parhaiten pitää esillä uusia mediakasvatuslinjauksia. Mä toivon myös, että näiden uusien linjauksien myötä me voitaisiin ehkä alkaa miettimään tai työstää myös alakohtaisia mediakasvatuslinjauksia museoalalle.